Nytkö se musiikki on niin sellainen liikkeitä. Ai ryt. Mitä? Siis teit. Teit sä jotain? Otaks tää? Teit sä jotakin? Mitä? Äijä minä mistä toi? Vedetään hatusta. Velin hatusta. Velin hatusta vedetään. Mistä hatusta? Facepalm! It's fucking flow! Woo! Seksillä vaan. Kaaduin! Kännissä vaan. En oo! En oo. Putsit. Partiputsi käsi. Eri toimistossa varmaan kestää enemmän kuin näiden koossa. Saksa, mikä minä olen? Kuka minä olen? No, saanko Felicia vai? Ei, mä imitoin. Kuka toi on? Kennedy! Ei Kennedy! Apua! Mä taisin just astua johonkin. Eikään. Ampiainen! Fucking boots. It's fucking juice! Noniin. Poistetaanko tää nyt? Tai niinku sammutetaan. Ja mennään, koska... Noniin, me mennään nyt. Moikka! Auf Wiedersehen! Moi! Saksa! Mitä kuuluu? Ciao guys! Kato! Saksa! Kato! Tuolla veri! Veri! Tuolla veri! Veri! Ei oo merta se. Veri! En mä nyt painanut, en. Hyvä, mä en painanut sitä. Ei! Ai! Mulla lähti taas kiekura! It's no good! Miten se on vaikeeta, kun kiekura lähtee joka suunnasta? Lähtee aina. Siis aina lähtee irti. On se ihan hyvin. Joo, mä tein sen. Saksa, sulla on ihan väärät kengät. Putsit. Minä otin yhden putsin. Enkä tuo. Mun kenkä. Se on mun kenkäni. Mun kenkä. Mä oon ilkeä. Okei, ole hyvä. Hui. Heitin sen taas niin hienosti. Katso. Minä hyppään tänne. Ei se haittaa. Kato. Tuu pois sieltä. Okei, mä tuun pois. Pitääkö tää sitten liittää videoon? Liitetään. Sen... onks tää niinku... Laitetaan se siihen Juuri nyt pitäisi katsoa. Punainen sukka! Kyllä.
Miksi sulla on punainen sukka? En mä tiedä. Sä oot Saksa. Ei, miksi mun pitäis kysyä joltakin muulta Saksalta? Onks teitä monta? Vai he 200 miljoonaa Deutschikani? Mustat putsit! Mulla on kiehkura kädessä, what the fuck? It's ready? Ei sitten. Woohoo! Ota. Katsokaa mikä sillä on kaulassa. Joku Suomi mitä. Näkyy vieläkin. Ei kun ei näy. Mikä toi on? Minkä mä sille voin, että mulla on pitkät hiukset? No en mäkään sillä voi, mut mä... Toi on. Kato. Älä vie tälleen, jos mä laitan... Jos ei ole työllä. Niin joo. Otaks sä tän? Kohta. Kun mä pistän tää kiehkuraa mun päähän. Kiehkura menee sellainen. Jäi! Ita-chan! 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 Mitä? Sä oot kuuro! Mä olen kuuraa! Mää, siellä on vettä. Noniin, aletaanko me kuvaamaan? Ja. Menoksi! No niin, meillä on nyt 30 sekkaa pitäisi vielä kuvata, niin sitten meillä olisi musiikkiin tarpeeksi kuvausmateriaalia. Ja meidän pitäisi nyt etsiä joku hieno paikka. Oi, katos, aurinko! Katos aurinko! Aurinko! Tää on joku tällainen vanha mylly. Mitä jos me mennään tonne? Kato, siellä seisotaan tuolla. Koska miten me saadaan sitä... Ota. Meillä on tällaisilla kuvaamme. Laitaks ton päälle? Onko dokumentti? Miten mä otan tän päälle? Tosta. Ai. Noin. Sitten Aukaise toi tää. aukaise. Tulta. Mä en niin osaa käyttää tätä. Sitten Niinku... jos se laittaa tohon. Ja näkyykö se? Nyt se on liian ylhäällä. Meppä seisoon tonne. No mä menen seisoon tonne. Siellä Italia menee. Aurinko on kyllä niin. You're gonna be okay, Italia. Nothing. Se, ota. No just niin, ettei päät näy. Kuka päistä välittää? Holy shit! Hei, keppi! Herstick! Eikö vittu, se oli joku saatanan... Sori. Se oli joku... Jos mä istun. Niin jos me istutaan, niin sitten se näkyy. Istupa siihen. Niinkö selkä tonne. No jaa, se on ihan sama, se näkyy kuitenkin. Joo, kyllä se sitten näkyy. Tai sitten näin. Sori, tää kuvausmateriaali on nyt aika paskaa, koska mä pyörin tässä 2 kameran kanssa. Mä vain istun sellainen näin. Joo, mä zoomaan vähän. Kamera näyttää siis siltä, kun on näin päin. Ota. Wait. Nyt sulta näkyy niinkö tästä asti. Niinkö tästä. Ei se haittaa, kun mä katos zoomasin tarkoituksella. Niin, jos mä nytten... No, sammutan. Ja mä tuun katos siihen sun viereen. Niin.
Ja sitten se tulee se mitä me suunniteltiin. Okei. Ei se on nytten päällä. Tämä on päällä. Joo. Moikka. Näin nyt se kuvaa. Moi! Oppaan kammastie! Oppaan kammastie! Me saatiin se viimein tehdyksi. Itse vakenda, mikä toi on? Ja tää on? Joku on ollut erittäin taiteellinen ja tehnyt hienon graffitin. Siis mä osaan parempi, kato. Täällä on lasinsiruja. Ympyrä ja sitten keskellä semmoinen. Oikeesti? Otaks sä tän? Okei. Koska mä lähden. Vai että vaihtaa vaatteita, mäkin tuun. Kenkä! Wop, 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 wop. Oppaan kammastie! Nope! Katsokaa! Oh my god! Flower! It's fucking flower! Flowers! Look at them flowers! Käykö? Terveisiä Mialle! Look at them flowers! It's fucking flower! Ei mä en saa. Ai! Jaitsu! Auta! Mä en saa. Mitä? Mä en saa kukkaa! En mä tiedä saanko mikä. Mä saanko tolleen. Ole hyvä. It's fucking flower! Fucking flower! Bullshit. Spagapaati, spagapaati! Hei, hei, hei! Ota tää, ota tää! Kenkä vittuun siitä? No, mitä? Oppaan kammastie! Sexy lady! Okei. Sexy lady! Are you going? Ai. Oh my god, mulla on pissu. Oh my god, mulla on ruma kasvo. Oh my god, mulla on niin